No niin, terve vaan. Terve vaan. Tosiaan, ajattelin tehdä videon suomi-twit-skenestä, joka on mun mielestä todella surullisessa tilanteessa, mitä esim. Ei, ei todellakaan esim. tule vastaan englannin kielellä, mutta tuota, suomi-skenessä on tämmöinen näissä Vaikka tämä onkin vähän surullinen, surullinen asia, mutta miten oikeastaan kuka teistä, kuka taas teistä, joka on kiinnostunut vähänkin striimaamisesta, niin voi hyödyntää näitä ja uskoisi, että voi... tienata on hyviäkin summia. Mutta tosiaan, tästä tulee lyhyt video, nyt suoraan asiaan. Eli, tosiaan, mun mielestä pelaaminen, pelaaminen ö, striimeissä suomeksi on aika turha asia, ellei te ole valmiiksi isoja youtube ja tai sitä todella lahjakkaita pelaajia, sanotaan vaikka Fortissa joku, joku Marko tai joku tämmöinen esimerkiksi. Mutta noin muuten, oikeastaan ainoa peli, mitä te voitte pelata, ellei lahjakkaita, on GTA RP. Mutta tähän nyt tämän listan, listan oikeastaan, että miten Suomessa jengi katsoo, katsoo kontenttia. Eli ihan ykkösasia on ryyppääminen. Siitä nyt esimerkkinä joku pottukoira tai joku vastaava. Niin siis ryppääminen on heittämällä se katotuin asia, mitä suomalaiset kattoo, tykkää kattoo. Eli jos te tykkäätte ryypätä, ja varsinkin jos haluatte livettää sitä, niin teillä on oikeasti hyvä sauma. Sauma tähän hyvin, todella hyvin rahaa, ja sitten vaan tehdä, tehdä sitä. Öö, eli en nyt tosiaan kannustaa ketään ryppäämään, mutta se ikävä kyllä nyt Suomessa on ykkösasia striimeissä, että silloin kun Twitchikin tuli joskus vain nakki ja makra, niin silloin oikeastaan pelaaminen oli ainoastaan, striimaaminen alkoi niin pelaamisen ympärille, ja nyt se on vähän niin kääntynyt päälaelleen, eli ryppääminen heittämänä ensimmäisenä, sen jälkeen tulee kasino. Näillä kahdella asialla on se yhteistä, että niihin ei tarvitse minkään sortin lahjakkuutta. En mä nyt väitä, että mä itsekään olen lahjakas oikeastaan varsinkaan enää pelaamisessa, missään muussakaan oikeastaan aiheessa, mutta tässä olisi. Mäkin voisin näissä olla hyvä, jos mä näen yhtään kiinnostaa ryyppääminen ja sen jälkeen kasino. Esimerkiksi mulla on semmoinen tilanne, että jos mä vaikka pelaan jotain, sanotaan overwatchia, mulla on semmoinen 15 katsojaa, Mä heitän äh, kategoriaksi slotit, eli siis itse asiassa, kasino, slotit, niin mä saan, mä, mä, uskallan, tai siis mä en väitä, vaan mä tiedän ihan kokemuksesta, niin mun katsojaluvut noin 15 kertaistuu. Sanotaan 10-15 katsoja Overwatchissa, mä oletan slotit kategoriassa, mä pelaa kasinoa, niin mulla on semmonen 200 katsojaa puolessa tunnissa, noin suurin piirtein. Puoli tuntia tunti, noin 200 katsojaa. Eli kasino on sitten toinen, mutta siinä on taas se, että niiden mainostaminen on vähän omalla on vähän semmoinen, niin ja näin, sieltä täytyy sitten kanssa, että joku voi legit ajautua vaikka peliriippuvaiseksi sen takia se kasinoita tai tämmöistä, mutta suurin tasa ei ei varmaan kiinnosta. Eli kasino on heittämällä toinen, nämä on niin kuin ihan heittämällä ne ykkösjutut. Sitten kolmas asia, tämä on ensimmäinen kategoria, missä tarvii ehkä jonkunlaista NS-taitoa, tai että sillä on väliä, onko hauska, eli ir jos, jos, te osaatte hauskaa ir ja tykkäätte kuvata itseänne, kun meitä tuolla julkisilla paikoilla, teitä se haittaa sen enempää, niin se on sitten ehdottomasti kolmas asia, että mitä sitten ikinä tuo ulkona tekee. Käy vaikka saliliveä tai jotain muuta ulkoliikuntalivejä, tai käydä kaupassa tai käydä paarissa tai jotain, ihan mitä nyt keksittekään vaan, ir -contenttia. niin se on sitten kolmas asia. Mutta se on taas semmoinen, että niin moni tekee Irl-kontentia, että siinä tarvii vähän jo erottua joukosta. Eli miten mä suosittelin, että te aloitatte, aloitatte, niin on joko ryppääminen ja kasino, ja sen jälkeen kun te saatte katsojakuntaa, niin sitten siirtyä IRL-liveihin. Mutta nämä ne, tässä järjestyksessä nämä mun mielestä menee. Sitten on ensimmäinen peli. Ensimmäinen peli, missä meillä voi oikeasti saada katsojia ilman, että tarvii olla taaskaan millään tavalla lahjakas missään pelissä. Tähän riittää taas, että on vähän keskikertoa hauskempi tai jaksaa olla keskikertoa tasaisempi. Että livettää tasaisesti ja näin tietenkin voi luottaa, että se tulee liveä. On GTA RP, eli johonkin hakee johonkin RP-serverille peliporukalle tai Pemmalle tai mikä Nordic, Nordika mikä ikinä onkaan tämmöteisiin. Ja rupeaa tekemään GTA RP-kontenttia. Tämä on mun mielestä heittämällä, heittämällä tota, katotuin peli. Itse asiassa mulla puuttuu tästä yksi asia, mutta puuttuu CS tästä näin. Hetki pieni. Noin. Eli GTA RP on helppo tehdä kontenttia. Siihen pystyy oikeastaan kuka tahansa, joka kykenee puhumaan. Tässä on vaan se, että aika moni striimaa GTA RPtä, mutta esim. viikonloppuisin huomaa, että jengi herää tosi myöhään. Esim. viikonloppusin. jos te olette valmiina herää aikaisin, niin aamuisin on puutetta mun mielestä suomalaista GTA rp livetteistä Eli aamulla semmoinen ehkä semmoinen mainos, tai mainosrako, semmoinen markkinarako viikonloppuisin GTA RPtä. Mutta muuten tahansa kyllä GTAlla aina oikeastaan katsoja löytyy. Sitten on YouTube. Eli tämä on oikeastaan ainoa asia. Joko teillä on iso YouTube-kanava tai iso TikTok-kanava, joku muu some, eli Twitter, YouTube, TikTok, joku tämmönen. Niin nyt, jos te omistatte tämmöisen ison kanavan valmiiksi, te voitte pelata jotain muuta. Eli tää on oikeastaan te ainoa mahe sitten pelata äh, Fortnitea, saada katsoja sillä, tai sitten äh, vaikka sanotaan Lolia tai Overwatchia tai vaikka nyt joku esimerkiksi kuin tai Lakko, jolla on tosi paljon katsoja Twitchissä, niin tulee YouTubesta, voi oikeastaan pelata mitä tahansa ja tasaisesti katsoja. Mutta jos te menette pelaa vaikka Overwatchia, ihan sama vaikka olisitte maailman kärkipelaajia ja teette kontenttia suomeksi, teitä ei kato kukaan. Esimerkkinä joku Taimo tai joku tämmönen, joka oli monta vuotta Suomen, tai siis maailman parhaita Overwatch-pelaajia, kaveri striimas Overwatchia ja siellä oli tosi hiljasta. Mä en katso jossain vaiheessa Taimou liveä 80 katsojaa, vaikka kaveri vittu maailman parhaita pelaajia, sitten menee katsoa jotain örveltäjää, joka pelaa kasinoita ja kännää, niin sillä on 10 kertaa enemmän katsoja esimerkkinä. Eli jos teillä ei ole iso somekanava valmiina ja te haluatte oikeasti kerryttää itselle katsoja, niin voitte unohtaa oikeastaan kaikki muut pelit, paitsi GTA ja CS. Öö, eli sitten seuraava. Eli just CS, tässä on just se, että mä en itse cs paljon tiedä, mutta suomalaiset totta kai tykkää cs ja varsinkin tykkää seurata CS-turnauksia. Eli jos te sattumoisin, olette erikoisen hyviä cs tai erikoisen korkea ränkki tai jotain muuta. Mä en itse tosiaan CSästä tiedä, niin tää on sitten, mä sanoisin, että tää on semmonen ö, GTA jälkeen toisiksi suosituin peli. Ö, ja sitten viimeisenä, no mä oon laittanut tohon Old School runescape sen takia, että Suomessa aika paljon pelataan runeja, mutta tääkin on semmonen skene, että jos teillä ei ole valmiiksi paljon katsojia tai teitä ei tunneta, niin ei noin runeilivät. Toivoisi oikeastaan tuosta pois. Se on ehkä vähän huono lisä. Mutta tota, mutta niin kuin esimerkkinä kuin Monni tai tämmöinen, jolla ne tekee muutenkin paljon, no, Monni nyt mun mielestä muutenkin se on parhaita striimejä, ja hauskimpia, mutta niin kuin, että mun Old School on myös semmoinen markkinarako, jos ei... te erikoisen hyviä olette siinä tai jotain muuta, mäkään en ihan hirveästi runeja pelannut. Eli tässä on oikeastaan mun mielestä, miten, miten sitten voi oikeasti ruveta saamaan katsoja, tämä on oikeastaan ainoa tapa, millä saada katsoja, että ikävä kyllä, että on todella surullista. Totta kai, niin kun, ää, jos mä tekisin tätä vielä ammatikseen niin Twitchiä, niin mun, mä varmaan itse joutuisin vaihtamaan sitten englannin kielelle. Mä luultavasti siitä nyt etuisi mitään. Mutta esimerkiksi nämä pelit, mä tällä hetkellä tykkää striimata, niin Niitä ikävä kyllä ei, ei katsoja saa. Että, sitten jos mä vaikka kasinoliven tulille, niin on satoja katsoja. Voisi tästä heittämään. Hei, helposti voisi jotain kasinoliveä ammatikseni, mutta ei, ei, pysty. Tämä on mun mielestä todella surullinen tilanne, mutta mun mielestä tämä avaa myös mahdollisuuksia niille, ketkä haluaisivat, mä tiedän, että tosi moni Suomessakin varmasti haluaa ammatikseen tehdä YouTubea tai muuta somea äh, niin ammatikseen, niin mun mielestä tässä on semmoinen markkinarako, että oikeasti voitte nyt ruveta kerryttämään teidän katsojakuntaa ja tienata oikeasti hyviä summia yllättävänkin nopeasti. Mutta ei kai siinä. Äh, toivottavasti jos joku teistä katsoo katso videon, mä en millään tavalla tämän videon, koska joku kaavittelee tämän mun tai koska mä oon tämän mun kanavan vähän kuolla, mutta you know, halusin kumminkin tämmöiden asian tehdä, tulla avautumaan, ja kai siinä. Jos teitä sattumoisin kiinnostaa Fortnite tai Overwatch tai jotain tämmöistä random liveä, niin tulkaa katsoa meikäläisen Twitchiä, mutta ei kai siinä. Ensi videoon ja heipä hei, heipä hei.